Älkää siis huolehtiko huomispäivästä. Se pitää kyllä itsestään huolen. Kullekin päivälle riittävät sen omat murheet. Rukoillaan. Kiitos Jeesus, että saamme kantaa murheemme sinulle. Niin helposti me murehdimme emmekä osaa aina luottaa. Kiitos siitä, että saamme jättää kaikki murheemme sinun kannettavaksesi. Opeta meitä luottamaan sinun lupauksiisi. Jeesuksen nimessä. Aamen. Päivä vain ja hetki kerrallansa, siitä lohdutuksen aina saan. Mitä päivä tuokin tullessansa, isä hoitaa lasta armollaan. Kädessään hän joka päivä kantaa, tietää kaiken, mitä tarvitsee. Päivän kuormat levon hetket antaa, murheen niin kuin ilon sesteisen. Joka hetki hän on lähelläni, joka aamu antaa armonsa. Herran huomaan uskon elämäni, hän suo voimansa ja neuvonsa. Surut huolet eivät liikaa painaa, ne hän ottaa itse kantaakseen. Niin kuin päiväs, niin on voimassa aina. Tähän turvaan yhä uudelleen. Kiitos Herra lupauksestasi, sinä annat minun levätä. Kiitos olkoon lohdutuksestasi, annat voimaa sanan lähteestä. Suo mun ottaa isän kädestäsi, päivä vain ja hetki kerrallaan. Kunnes johdat minut kädelläsi, riemun maahan päivän irtaimpaan.